Oh my God. So guys, I'm live at my gaming console because I'm playing War Thunder. It is the best game. It's just like predicting World War II. Cause I think we. The sun tags get some tan. Break even, 39. Sorry. Hello. Hans. Hindi ka Hans. Benedict. Benedict. Hans yan. Ay, Benedict Hans. Edit una, Hans Okay. So guys, I was been nuked by one of the enemy.
change music. Let's change the music, my boy. Fire! Achtung! The Panzer! Einem neuen Marsch! Attention! Attention! The Germans are coming! Yes, yes, be quiet! I can't focus, I'm driving my Panzer! Achtung! Nein! What happened? Wala lang. I am vlogging. Meine Freunde. Attention. Sorry.
I'm not using copyright, guys. Karjalan maamutta vieläkin syömistä soi nättää, kun soittajan sormista kuulossa säkkijärven polkkaa. Se polkka taas menneitä mieleen tuu ja se outoa kaiputa rintaan muu. Hei soittaja häitarin soida suu, säkkijärven polkkaa. Nuoren ja vanhan se tanssiin vie, ei sillä puutelle vertaalia. Sen tässä on voitta nieron tie, säkkijärven polkkaa. Siinä on lippatas laineitten, siinä on huojunta honkien. Karjala soi, taikki tietää sen, Säkkijärven polkka. Tule, tule tyttö, nyt kanssani tanssi, mun polkka niin herkästi helkähtää. Voi helpo surkon ja hammasta purkon, kun sillä on ihmeesti suurempi pää. Tule, tule tyttö, nyt kanssani tanssi, kun meillä on niitä suunnassa. Säkkijärven tie polkin, jälkeen sieltä polkka. Kun rakkaat rannat on jääneet tammiin, vierassa kulkee lohdunsa. Mun kuuntelee soittoa kaihoisa, Säkkijärven polkka. Ha! Bulagka pala ha! Sellainen, että tielessä johtavi muistojen on soituna Karjalan kaunoisen, Säkkijärven polkka. Bulagka pala ha! Di ka makita, wala kang paningin, kasi tangke ka. Ay nako gagi, nasabog ang Lamborghini. What happened? Yes, meron. Oh no, we're running out of time!
I'm taking a shortcut from the alley. Damn it, I miss it. Quickly! All right, face the consequences, my comrade. My comrades, be careful! Why are you pushing me, my next friend Reggie? You're wasting my time! I'm stuck! You're wasting my time, my boy. Load the Panzer Faust. The battle began in 1939. Pasensya na.
brave soldier in the First World War.